Jees, aloitellaan taas jakso numero 9 ja tällä kertaa vähän jääkiekosta erkavoidutaan, tempastaan tämmönen SummerSlam hyväntekeväisyysjakso, erikoisjakso tähän väliin. Vieraana meillä on tässä SummerSlamin puuhahenkilöitä, Westerisen Kimmo, tervetuloa. Kiitos. Ja sitten Hordin veli Pekka, tervetuloa myöskin. Kiitoksia, kiitoksia. Milläs fiiliksillä me Heikki lähdetään tätä jaksoa tekemään? Ihan suurella mielenkiinnolla. Niin kuin mä tuossa vähän alustinkin, tai tässä juteltiin jätkien kanssa, niin tämä SummerSlam on ollut silleen, että kun tämä on ollut mulla vaan paita tuolla puukilla, ja sitten mä oon katsonut, että täällä on kaiken maan porukkaa, ja sitten kun jonkun verran kuitenkin tässä Jyväskylästä silleen tuntee porukkaa, niin on ollut ihan hauska nähdä, että joo, siellä on paljon tuttuja pelaamassa, ja muuten samanlaiset paidat päällä, ja sitten vasta kirjoitin ekaa kertaa Googleen silloin. Mutta nyt saatiin sitten kaverit tähän paikalle vähän kertoon tästä hommasta, ja tämähän on todella iso tapahtuma, ja nimenomaan hyvä asian puolesta. Että todella mielenkiinnolla odotan, että mitä tässä nyt saa, jätkät sitten pääsee kertomaan. No joo, mulla on vähän sama homma, eli muutama vuosi sitten sain vasta tapahtumasta niin kuin syventävää tietoa netin kautta, ja tämä hyväntekeväisyysteema tässä itseä kiehtoi, ja siitä lähti pyörät pikkuhiljaa sitten pyöriin tuossa talven aikaa, nyt ollaan tässä, ja annetaanko tästä pitemmittä puhetta, niin meidän vieraille esittelyvuorot, kertokaa vähän minkälaisia vesseleitä ja ketä te olette. No, Horis Veli-Pekka ja pelannut lätkeä pienen elämäni tuossa ja täälläkin muutama kauan ja sitten vähän muuallakin. Ja sitten lopetin tuossa 2005 ja sen jälkeen hetken aikaa ajoin yöllä autoa hukkasen kaitsun firmassa ja sitten siirryin takaisin urheilualalle. Mä olin semmoisessa kuin K-Sport-näpissä töissä silloin, kun mä pelasin täällä näin. Niin ui. Sain tehdä siellä hommia silloin. Kalle oli kiekkomies ja Kalle sanoi, että 2 viikkoa kerrallaan merkitset tunnit tohon. Ja aina kun oot merkannut tunnit, niin aina oot paikalla. Että se oli hieno käeojennus Kallelta. Ja sitten palasin takaisin ja nyt tuossa Intersportissa puuhailen kaikkea. Kyllä. Joo, Westerisen Kimmo ja toimin tässä bisneksessä sillä tavalla, että työ kuuluu Grammin koneenkoneenmerkin maajohtajana ja ajautunut monessakin hommassa, kun itse aktiivinen ja urheiluaktiivi on, niin aika monen joukkojen ja seuran ja yhdistyksen asian mukaan. Ja mä tässä hommassa olen nähnyt sen hyvän asian jo silloin, kun tämä meikin alusta lähti, että jossakin vaiheessa, kun tätä yrityksiä ja ynnä muita tuli mukaan, niin jo kysyttiin sitten, itse asiassa VP kysyi mukaan, että on hallitukseen ja ruvetaan puuhamaan, että saadaan niin kuin tulokulmaa tältä ehkä yrityspuoltakin vielä enemmän, niin tässä sitä ollaan ja ollaan taas tämän vuoden tapahtumaa järjestämisessä, kun nyt saa taas kaikkea järjestää, niin se on hieno asia. Kyllä, kyllä. Kuinka monta vuotta te olette ollut itse tässä SummerSlam-hommassa mukana? No mä oon ollut alusta asti, että miten sanottaisiin, että tässä muodossa, missä tämä nykyään on, niin olisiko tämä ollut 12-13 vuotta, mutta sanotaan, että 17 vuotta varmaan niin kuin aika lähellä, 16 vuotta on se, milloin eka kerran pelattiin vaan pelkkää tennistä ja siitä sitten lähdettiin laajentamaan. Kyllä, kyllä. Mikä tämä SummerSlam nyt niin kuin on kokonaisuutena? Tämä on se mielenkiintoinen juttu tässä, että kun tämähänkin tieto on aika paljon tässä, Kimmo vähän avaa sitä jo tuossa, ja Horni pikkusen jatkaa, mutta kertokaa vähän syvällisemmin. No mä voin aloittaa vaikka siitä, että no historia on se, että olisiko ollut vuosi, mitähän se olisi, 2006-2007, niin mulle tuli mieleen, että kun itse olen saanut joskus apua tuossa kuukausimaksuihin ja muuhun, tai silloin se oli kausimaksu ja muuta, niin sitten soitin Tyni Karille, että olisiko niinku seuralla mitään. Kari sanoi, että soita Hytösen JP:lle, että pojilla on ollut pari vuotta jo joku pieni tämmöinen, mistä ne on kerännyt vähän rahaa ja lahjoitellut. Ja no sitten mä soitin JP:lle ja eka vuosi oli laukassa tennistä ja pientä saunomista ja muuta. Ja sitten siihen lähti mukaan hämäläisen Markku ja sitten tuo meidän Itesport Tourulla edellinen kauppiaan poika Tomi. Ja Tomi on puuhamies vimpan päälle ja muuta. Ja sitten rupesi tulee golfia ja tänä vuonna tulee padeli oikein isolla mukaan. Että se lähti laajeneen siitä, että olisiko meitä ensin ollut semmoinen parikytä kiekkoilijaa siinä tai ex-kiekkoilijaa. Ja nyt meitä saattaa illanvietossa olla se 220-250 ihmistä yritysmaailmasta ja sitten yksityisiä ihmisiä ja vanhoja kiekkoilijoita ja muuten vaan ketkä on kiinnostunut tästä meidän jutusta. Mikä sitten juttu on? Palauta vielä vähän. No meidän juttu on, tehdään hyväntekeväisyyttä, eli me kerätään rahaa, meillä on huutokauppa siellä ja sitten meillä on pääsymaksut näihin kaikkiin ja me autetaan keskisuomalaisia
niin kuin nuoria urheilijoita niin kuin kuukausimaksuissa kaikkien rajojen yli. Ollaan ostettu liikuntarajoitteisille kaiken maailman välineitä, millä he pystyvät harrastamaan, annettu koululle palloja, kun on kuultu, että on tai päiväkodilla on jotain ongelmaa, niin ollaan siihen. Ja sitten ollaan, niin kuin, sanotaan nyt kaikki lajit, joista se rupeaisi luettelemaan, mutta uintia, jalkapalloa, salibändiä, jääkiekkoa niin kuin koko Keski-Suomen alueella. Eli meille tulee hakemuksia ja me käydään ne hakemukset läpi ja sitten me ollaan sitä hakemuksesta seuraa yhteyksissä, että he tietää paremmin perheitten ja näiden asiat, ja sitten me sieltä maksetaan niitä maksuja, että ikinä me ei anneta rahaa. Eli me ostetaan jotain, jos tarvii, eli tehdään vaikka, että ostetaan jollekin vaikka maila, tai sitten sanotaan, että osta se maila itse, ja me kuitataan sun ensi kuukauden maksut tai pallo, tai mitä nyt tarviikaan ikinä, niin tällä lailla näin. Ja sitten kun on isoja perheitä ja vaikeita tilanteita ollut ja muuta ihmisillä, erotapauksia ja muuta, niin sitten ollaan monesti joulua ennen niin kuitattu kuukausimaksuja, kun perheessä on muitakin lapsia ja yksi saattaa harrastaa, niin jää siihen joululahjaksi sitä rahaa sitten niille muille. Kyllä, kyllä. Minkälaista summista me niin kuin puhutaan tässä? No, me puhutaan varmaan 100-500 per avustustapaus. Joo. Ja tässähän taustalla on sitten totta kai meidän yhdistyskin, että ei tässä vaan niin kuin, että Keski-Suomen liikunnan ja lasten ja nuorten liikunnan tuki ry on tämä koko niin kuin tavallaan tapahtuman takana ollut sieltä. No varmaan se kyy 12 niin, vuotta, milloin me perustimme. Niin se on mikä pyörittää, että me ollaan sitten, me ollaan jäsenenä tässä mukana hallituksessa, mitkä tekee tämän operatiivisen homman ja järjestelyt ja puuhat ja sponssit ja kaikki. Ja sitten sen jälkeen tulee meidän yhdistyksen sivulla on sivut, mistä voi hakea anomuksia meille ja käsitellään ne, ja sitten sen mukaan, niin kuin VP sanoi, että taustat kartoitetaan perheestä, että okei, onko tässä niin kuin totuissa tehtävä tässä takana, ettei tule sitä, että ollaan rahaa joko piste, vaan autetaan kyllä oikeastikin semmoisia, ketkä tarvii apua. Mutta esimerkkinä tässä vasta kävi nyt M-kisojen alla, että oli tämmöinen kuin We Love For You-yhdistys, oli kerännyt rahaa semmoiselle 11-vuotiaille syöpäpojalle, ja perhe oli tuskallinen, että miten me saataisiin MM-lippuja. No, niin pojalla oli unelma. Unelma päästä Suomi-Ruotsi-peli. Ja sitten jopa finaaliin. Ja lippuja ei mistä. No sitten kun Laura laittoi viesti, että onko mitään mahista, niin Jutilan satun tuntemaan aika hyvinkin, niin Jutilalle viesti ja sanoi ensin, että no eipä oo, mutta ootapa ensi viikkoon. No en sittenpä, tuli 4 lippua järjesty Suomi-Ruotsi-peliin ja me autettiin sitten siinä kohdassa, ei rahallista tukea, vaan verkosto auttoi sitä ja joo, väitän, että se poika ja pojan perhe, ne oli aika tyytyväisiä ja onnellisia, että pystyi toteuttamaan tämmöisen unelman, kun on ollut vaikeassa tilanteessa perhe ollut ja sitten itse se poika sitten tykkää jäikosta paljon. Kyllä, muistan lukeneen itse asiassa varmaan oli lehtijuttukin, olisiko ollut Ilta-Sanomat tai Iltalehti. Joo, saattaa olla. Uutisoi joo tästä ja on kyllä mahtava. Mahtava juttu. Sitten tämä voidaan auttaa niin kuin verkoston kauttakin, että aina ei ole rahasta kyse, koska juuri näin tunnetaan paljon ihmisiä, yhteisöjä, yhteistyökumppaneita, niin kyllä sieltä voima löytyy sitten ja aika monesti näihin asioihin. Onko muita hyviä esimerkkejä, koska tämähän oli todella, todella mahtava, mutta tuleeko mieleen jotain semmoisia vastaavia tuommoisia juttuja, mitä olette tehneet? No VP muistaa varmaan historiasta. No joo, mutta ne yleensä ne meidän avustukset me tehdään nimettömänä. Joo. Siis sille, ettei kellekään tule missään semmoista oloa, että joo, että olisi niin kuin esimerkiksi sanotaan nyt jalkapallopukukopissa tai jossain, että se tulisi ilmi, että on autettu, mutta me ollaan autettu ihan huippu, ihan niin kuin SM-liigatasoon asti salibändin huipulle ynnä muuta, niin semmoisia henkilöitä, ketkä on siinä vaiheessa tarvinnut apua, että kyllä tämä niin kuin mä näen tämä, että on ollut niin kuin isoja juttuja, mitä me ollaan tehty, ja ollaan nyt jaettu sitä rahaa sieltä, niin kuin sanotaan näitä 10-15 varmaan autetaan vuosittain. Niin kuin mitä vaan pystytään, että aina pitää vähän jättää kassaa, että pystytään järjestämään seuraavat juhlat, että, että tämä tapahtuma pyörii. No onko nyt semmoisia tullut tässä, kun tämä on kuitenkin 12 vuotta ollut tässä menossa, niin onko semmoista yhtään kaveria siellä? Nimiä ei tarvitse sanoa, voi riittää, että on kyllä tai ei, tämä on kyllä nyt niin johdateltu kysymys, ei ole mitään järkeä, mutta onko kukaan painanut tuonne niin kuin ihan liikaa asti, ihan huipputasolle, ja siinä vaiheessa, kun te näette tuossa jossain kaupungilla, niin se heittää yläfemmaa ja sanoo vaan, että kiitos. No kyllä sinne varmaan päässyt, mutta näin ei ole tehty, että on yläfemmoa, että me tehdään sitä niin kuin nimettömänä ja ei haluta ketään niin kuin silleen, että kellekään tulee se olo, että lapselle tai kelle, että joo, olisi vähän niin kuin
alempana kuin muut, vai miten se oikeasti sanotaan, että pyritään hoitaa kaikki sille mahdollisimman tyylikkästi. Jos joskus joku haluaa tulla asiasta ulos, niin tervetuloa, saa tulla kertomaan itse. Kyllä, kyllä. Ja sitten siihen silleen, että tämä tapahtuma sinänsä, niin oikeastaan tässä se on vakiintunut. Joo. Tähän urheiluporukoihin ja on sitten jääkiekkoa tai tennistä mitä tahansa, niin kyllä me tässä kaupungissa tunnetaan kohtuu hyvin molemmastakin mielestä, ja siksi on yksi syy, miksi itsekin lähdin tähän mukaan ja auttamaan. Ja niin kuin, nytkin kiekkomiehet sitten, kun huutokauppa on meillä ollut se päätoiminta niin kuin monta vuotta tehdä, siitä sitten saadaan sitä tuottoa, millä pystytään jakamaan avustuksia. Nytkin esimerkiksi niin kun on näitä mitaleita tullut, niin tässä on käytetty sitten suhteita hyväksi, niin jotakin saattaa olla kivaa tuolla huutokaupassa tälläkin vuonna sitten taas. No niin. Vaan tämmöinen, millä on jotain muutenkin kuin bronssiväristä kaulassa ollut. Juuri näin. Okei, eli onko meillä siis, paljastetaanko ne huutokauppakomponentit, mitä on tulossa, niin vasta siellä huutokaupassa itsessään? Pääasiassa joo. Pääasiassa joo, mutta kyllä ne siellä summerslam.fi-sivullakin saattaa olla sitten osa niistä, että onhan siellä viime vuonnakin oli tämmöinen Mika Häkkisen ajoasu, mitä ei ole kuin 4 jäljellä vissiin tässä maailmassa, kun sillä paloi se mökki siellä, että meni niitä pukuja siellä, niin kyllä me joku tämmöinen varmaan, että huipputuotteita lyödään vähän, että rupeaa ihmisiä kiinnostamaan. Mä rupesin nimittäin, mä oon käynyt siellä katsomassa nämä päivät siinä vaiheessa, kun tää löytiin tää päivämäärä, että milloin sinne ilmestyy jotain matskua, että mä olisin tässä ruvunut vähän haastattelemaan lisää, mutta siellä on edelleenkin pelkästään se ajopuku tässä olemassa. Joo, mutta esimerkkinä niin kuin Markkas ja Laurikin on antanut meille tuotteita, niin kuin lahjoittanut, niitä on huutokaupattu. Kiekkomiehet ihan järjestää, mitkä meillä on päässyt Jyväskylästä eteenpäin ja Jyväskylässä vieläkin olevia ja sitten niin mailat on kovaa kamaa, yritykset haluaa niitä muistoja kyllä sieltä. Ja sitten kun tämä tarkoitus on nimenomaan se, että se päätyy sitten, se huutokaupan tuotto Oulussa, mikä on mennyt se lahjoitushomma, niin kaikki tietää siitä sen syy ja seurauksen. Ja onhan meillä on muun muassa ollut Wayne Gretzkin Gameworni paitakin ollut yksi vuosi ja taisi olla 20 000 hinta, mitä se meni kaupaksi siellä. Että kyllä meitä löytyy hyviä asioita tähän, ja ne auttaa sitten meidän yhdistystä tosi paljon sit siinä, kun lähdetään niitä käsittelemään avustuksia, että se päätyy aina oikeaan osoitteeseen. Kyllä. Teemu Selänteen viimeisen vaihon mailla, millä se pelasi viimeisen maaottelun ja tämmöisiä näin, että näitä aina jostain löytyy, että suhteiden kautta ja muuta. Että täytyypä itsekin, ja kyllä kehotan kaikkia kuulijoitakin, niin käymään tuolla summerslam.fi-sivustolla ennen heinäkuun ensimmäistä viikonloppua, niin vilkaisemassa, että mitä herkkuja siellä mahdollisesti olisi tarjolla. Sitten itse tähän tapahtumaan tässä, niin miten se etenee? Mitkä ne päivämäärät oli, milloin tämä järjestetään tänä vuonna? Tänä vuonna niin on kesäkuun viimeinen päivä, 30. päivä 6. on nyt tämä uusi tapahtuma, tämä paneeli. Joo. Se on tuossa Aholajassa. Joo. He ovat hienosti lähtenyt mukaan tätä Aholajan tämä paneeliyrittäjät siihen mukaan. He ovat niin kuin antamassa meille vähän hyvännäköisen taustalla näitä kentät ja muut, ja siellä pyörii torstaina tapahtuma, ja sitten perjantai, heinäkuun ensimmäinen perjantai, joka aina ollutkin tapa, että heinäkuun ensimmäinen perjantai, mikä nyt sattuu olla ensimmäinen päiväkin, niin sitten on tennis tuolla Puukissa, ja Puuki on ollut meidän vuosittainen kumppani siinä, ja Laukaassa sitten, Laukaan perugolfissa on toi golfi sitten tänäkin vuonna. Miten sitten nämä menestyivät tässä? Oliko paneeli viime vuonna mukana? Vai oli ensimmäisen kerran kokeiltiin ja vähän väkisin punnerittiin myönnettäköön, että tuli niin nopeasti kaikki, mutta oli siellä yli 20 pelaajaa nytkin ja se oli semmoinen signaali, että se kannattaa järjestää. Nyt saatiin tämä sisähallit mukaan kunnolla tähän ja muuta, niin se, että siitä uskoisin, että tulee aika jaa, kun moni tennismies pelaa paneelia ja taas golfimieskin haluaa pelata, niin täällä nähdään jopa niin kuin samat kaverit kahtena päivänä pelaamassa, uskoisin. No ketä sinne tulee niinku paikalle pelaamaan, että kenelle tämä on, niinku tää, minkälaisia pelimiehiä sinne tulee? Yrityksistä oli jo puhetta, mutta ketäs muuta? No sitten sinne tulee noita jääkiekkoja urheilijoita eri, siellä on ollut Vilppulan veljeksiä ja Hytösen veljekset, siellä on ollut näitä Tuokkolan veljekset on ollut ja sitten kaikkia muita noita pelaajia, vanhempia pelaajia ja sitten nykyaikana pelaan Vatanen on ollut golfissa monta kertaa Olli on ollut tenniksessä tai golfissa melkein varmaan joka kerta, jos on vaan päässyt ja kyllä siellä niin kuin nimimiehiä, suurimmassa osassa ne on noita lätkäjätkiä, kun se on sieltä lähtenyt aikanaan tuosta lätken pyöristä tämä pyörimään tämä juttu, niin niitä siellä enempi on sillä puolella sitten, mutta on siellä niin kuin, koitetaan saada monipuolisia urheilijoita. No ketkä siellä on ollut kovempia sitten näissä lajeissa, että jos katsotaan niitä, ketkä on voittanut sen turnauksen, niin miten se paneelissa kävi viime vuonna, muistatteko? Siellähän itse
nykyinen yrittäjä Pajunen taisi olla kova nimi. Että, mutta nyt tänä vuonna todennäköisesti nyt on toivottu näin, että tulisi NS kilpasarja ja harrastesarja. Ei haluta tavallaan lyödä sitä esirippua nimilistalla. Joo. Se on, niin kuin, se on kumminkin teillä on hauskaakin sitten tässä tapahtumassa. Joo, siellä viime vuonna paneelissa ei ollut kaikilla ihan niin kuin sattui käymään silleen, että kaverit on SM:ssä viime kärjessä ja toiset on pelannut 2 kuukautta vaimon kanssa, niin se ei välttämättä ihan sovi. Näin mä kuulin tuossa, että siellä oli muutamilla tullut vähän surun puseroon siinä. Kun... Joo, että sai koskea palloa, kun otti putkilosta. mä yksikin sanoin, että ei nyt ei ollut jakoja tässä. Harvoin on tullut kyllä niin oikeasti niin lyhyt peli pelattua paneelia niin kokonaisuudessaan. Miten tennis ja golf sitten? Tenniksessä on kova vääntö. Sulla on siitä... No tenniksessä on kyllä. Siellä on tasaisia pareja. Siellä on Pilmarnit ja Hytöset ja Vilppulat ja Tuokkola on ollut kova siellä aina. Et kyllä siellä yleensä aina vaihtuu se mestari, mutta kyllä siellä samat pyörii käreissä. Ja sitten tämä on vähän semmoista, tiedätkö, että vaihdetaan paria ja otetaan vähän kovempi jätkeä. Itse nostellaan niitä palloja ja se hoitaa sen pelin, niin voi sitten kehua illalla, että hoidin tenniksi. Pelataanko tennis 2 vai 4-pelinä? 4-pelinä, joo. Kyllä. Golfia, sama kuin golfi. Niin, ja golfi on kanssa, niin kuin, se on pari peliä niin scramblenä tai niin pistepokina. Siellähän on se, että siinä ei voi oikeastaan etukäteen, vaikka kuinka hyvää oot. Mm-hmm. Siellä voi olla parilla slouppi semmoinen ja avut siihen. Niin kyllä. Ei ole niin ihan takulla kirjoitettu kirkon kanssa aina, että miten käy. Okei, eli onko siellä vaihtunut sitten voittaja? Oh, joka vuosi on varmaan vaihtunut. Joo. Ja sitten tuo just, että kun se on, niinku, kun tämä on niinku joukkueurheilusta lähtenyt, niin padeli käy tähän hyvin, koska sekin on pari peliä, tennis pari pelinä ja golfi pari pelinä, niin siinä sä tiedät sen pukukoppimeininkin, mitä siellä pystyy psyykkaamaan siinä samalla sitten vähän. Eikö se oli, joo, mä kävin pelaan hokia silloin viime vuonna, niin siinä aikaan, kun teillä oli siellä, niin se oli hyvä se terassi siinä, kun kaffetin. Jenkin siinä oli, ne huuteli jo naapuripöytiin siinä heti aamulla 10 aikaa muuta. Niin golfissahan varmaan tämmöinen, jos vähän voi jotain nimeä mainita, mikä on mukavasti mukana myöskin tässä niin avustuksessa, niin tämä hieno peli ja röökeri, sehän on niin kuin povattu monena vuonna. Monena vuonna aina kärkeen, niin kuin mutta ei se monta kertaa ole se boostin sen kanssa kerran voittanut. Ja tänään voidaan odota innolla, että kun hän on kuitenkin ainut SM-tason golfari, kun on käynyt Sennuja SM:ssä toisessa vuonna, niin mukana. Että tälleen voi, niin kuin, kaikki tuntee kyllä nimeen aika monesti. On kyllä tullut, mä rupesin samaan tien, kun mä rupesin naurattaa tuossa. Mähän nimittäin yhden kyseisen haimon nähnyt tuossa, aina kun mä lähden työmatkalle tuossa, niin se on aina Helsinki-Vantaalla lähdössä golfpakin kanssa johonkin. Joka suuntaan se on aina Krögeri on painamassa johonkin suuntaan. Terve Heikki, mihin olet matkalla? Lähes sitä työmatkalta. Se on itse, että tuli lähteä pikkusen Etelä-Eurooppaan pyörähtävään. Mutta joo, aika kovia nimiä heittelitte tuohon kehiin. Eli nyt ihmisillä on mahdollisuus päästä sitten pelailemaan ihan oikein, varsinkin lätkässä nimimisten kanssa sitten erinäisiä lajeja. Ja täytyy varmaan itsekin johonkin näistä kolmesta osallistua. Joo, ja vaikka tässä niin kuin yritystaustaa paljon on mukana, mutta meidän sivujen kautta pystyy nyt jo ilmoittautumaan laji kuin laji. Kyllä. Ja sinne pääsee ihan kukaan yksityinen. Ja aina pitää muistaa, sitten, jos tuntuu, niin kuin, joku maksuhan oltava aina, mutta meidän perustuu siihen, että meidän pitäisi myös siis syödä niin kuin ne kulut pois, kyllä, mitä on. Niin se voi tuntua vähän arvokkaallekin yksityishenkilönä ehkä, mutta pitää aina muistaa, mikä tässä on takana. Täällä kyllä on se hyvä asia, kyllä, takana. Niin se on niin kuin siinä, että jos lähdettäisiin vaihtamaan munaan tai kananmunan kuoriin, niin sitten tämä homma ei voisi olla. Juuri näin. Itse katsoin ne hinnat sieltä, niin pidin niitä itse semmoisina kohtuullisina, että pystyisi kyllä osallistumaan ainakin siihen yhteen lajiin. Tuskin kaikkiin kolmeen kerkiäiskään. Mutta... Niin, ja sitten kun ajattelin sitä silleen, että jos ruvetaan miettimään, niin lähinnä golfia nyt on tässä puhunut, ihan samaa tennistä, että mikä tahansa, että jos siihen lyö hyvä paita, pallo, green fee, aamupala, vaikka hodari välissä ja iltajuhla Figaron ruualla, niin eihän se ole niin kuin loppupeleissä se hinta mikään hirveä. Ei ole, se on totta. Kyllä, se menee just noin. Mitenkä tämä nyt sitten menee siinä, että paljon teillä on varmaan yritysmaailmassa, niin molemmat olette pyörinyt paljon yritysmaailmassa ja tunnette sitten porukkaa ja sillä tavalla, niin mitenkä se jakautuu sitten, kuinka paljon yrityksiä ja kuinka paljon on sitten yksityisiä henkilöitä, jotka tulee sinne? No golfihan mahtuu noin 50-60 paria.
että se saadaan sen päivän aikaan, kun aamulla 8-9 aloitetaan, että saadaan siihen 16 mennessä saa porukan tuonne iltatapahtumaan, niin se on se maksi, mitä se pystyy vetämään, niin siinä ehkä reilu puolet 60% ehkä yrityksiä tai yritysten kautta tulevia asioita, ja golfissa sitten varmaan niin kuin siellä siviili-ihmiset on ollut jo niin kauan kuin golfi on ollut, niin haluaa tulla tapahtuman mukaan, kun ne on kokenut sen hyväksi, ja se näkee paljon tuttujakin samalla, ja näkee niitä kiekkoilijoita ja urheilijoita samalla, että semmoinen, Tenneksissä se on aika paljon siviilipuolta. No se on aika paljon, joo, mutta on siellä nyt muutamia sitten, niin kuin, yritykset ottaa. Niin, ketä yritykset ottaa sinne, mutta nyt se varmaan osalle vaihtuu siihen, että niissä yrityksissä, että se on padeli ja sitten se on se golfi, tai veikkaisin näin, että padeli ja tennis on sitten enemmän noiden kiekkomiesten ja noiden, jos ne niin kuin ottaa niitä. Kyllä. Tämä voi ehkä, en millään tavalla arvostele padelilajia, hieno laji ja paljon harrastajia, niin se voi siellä tuntua, että tämä meidän NS-kisamaksu vähän kovalle, mutta niiden pitää ymmärtää myöskin sitten senkin porukan tämä tarkoitus, mikä tässä on, että kun nehän käy pelaamassa 4 peliä, niin se on sen muutama kympin per nuppi se vuoro, mutta nyt siihen tulee se maksu, niin tässä ei tarvitse säikähtää, tässä asiassa on hyvä tarkoitus, ja he ovat samalla arvoisella lajilla mukana tässä tapahtumassa kuin tennis ja golfkin. Ja oliko näin, että tämä esimerkiksi golfmaksu tai padelmaksu, niin se sisältää myös sen iltajuhlan sitten? Joo, kyllä. Just. Joo. Ja sitten sen jälkeen, jos haluaa tuoda sen kauniimman sukupolven tai rumeamman, jos on naispelaaja, niin sitten on avekkimaksua sitten lisäksi siihen, koska se on vaan ihan kulujen peittoon. Just näin, kyllä. Kyllä. Ja sitten kuitenkin, jos miettii sitä, niin mä katsoin, ihan samaa katsoin tuossa, että jos nyt mietit, että sä yhden päivän vietät tuossa käytännössä kesällä siihen, että sä käyt harrastamassa ja sitten iltajuhla ja muuta, niin mun mielestä erittäin maltillista. Mitenkäs teillä nyt sitten on tällä hetkellä tuo ilmoittautumistilanne, että onko siellä minkälainen rysäys tullut, että ootteko vilkuillut yhtään ilmoittautumislistoja? No äsken just juteltiin, niin ei vielä hirveän monta paria ole tullut mihin, niin kuin kaikki katsotaan, mutta tämä on semmoinen perinteisten homma, että se on se viimeisen viikon rypistys ollut aina, kun kaikki tietysti se sieltä tulee. Ja nyt totta kai ihmisillä on muita menoja, kalentereita ja on tullutkin jotakin, että on reissussa silloin, mutta kyllä meille mahtuu ja mä uskon, että tässä kun hallituksen aktiivit, me ruvetaan niin kuin myyntihousut jalkaan laittamaan tässä ja aktivoitumaan, koska halutaan varmistaa se, että meinkin pitää kuitenkin varustautua tiettyihin asioihin. Juuri näin. Kyllä. Ettei käy siitä, että meillä on paitoja ja palloja ja ruokaa sitten vaikka pyhäiltaan asti. Se ei se idea ole siinä. Joo. Että aina se on niin kuin periaatteessa täyteen tullut. No joo, kyllä se iltajuhla on aina se paristaa ihmistä, nyt on viimeiset varmaan 10 vuotta ollut. Että. Joo. Ja onko tässä nyt semmoinen mahdollisuus sitten, että niinku se on, käykö kaikki niinku niin sanotusti pelaamassa siellä päivällä ja sitten tulee iltajuhla, vai onko tässä semmoinen iltajuhlarykmentti erikseen vielä? No iltajuhlarykmentti on sitten ne aveikit. Okay, ja niin, sitten jopa muutamat yritykset on ottanut henkilökunnan kesäjuhlaksi samalla, ja viimekin vuonna se yksi yritys, oliko 8 henkeä sitten vielä niinku pelkkää iltajuhlaa lisänä. Okay. Niin tässä on kyllä, niin kuin, jos saa mainostaa vielä samaa, niin saa mainostaa, pitää mainostaa. Erittäin hyvä tapahtuma yrityksi, jos mietitte, että kesäkuun, heinokuun vaihe, perjantai-päivä, ottaa henkilökunnalle aktiivisille, tästä on joku laji, sitten henkilökunta mukaan hyville ruuville, hauskalle tapahtumalle, tuttuja ruureijoita ja hyvää asiaa ennen kaikkea tämän takana. Niin kyllä. Se on, ja keskellä kaupunkia toimitaan. Iltajuhla on tuossa veturitalleilla, tässä on Samla Capital ja kaupunki meillä tosi hyvin mukaan ja pitää kiittää sitä porukkaa tästä tänäkin vuonna, että saadaan se järjestää sitten siellä. No onhan tuossa täydelliset puitteet kyllä. Ja sitten yksi asia, mitä Kimmo sanoi noin urheilijassa, pitää muistaa sekin, että siellä on niitä yrityspuolen ihmisiä, kenen kanssa voi vaihdella siellä sitten muutenkin näitä, että miten on mennyt ynnä muuta, ynnä muuta, että niitäkin on siellä nykyään niin paljon siinä porukassa, että samanhenkisiä porukkoita. Kyllä, kyllä. Verkostoituminen onnistuu sekä urheilupuolella että yritysmaailmalla. Kyllä. Se on vielä pakko tuosta golfista kysyä, kun tästä parikilpailusta oli puhetta, niin mitä se on niin yksinäinen ihminen, että ei löydä paria ja haluaisi silti tulla pelaamaan? No siinä kyllä sitten löydetään paria. Niin. Ei, aina on tullut, kumminkin on tullut, että hei mulle paria, niin sitten me vaan yhdistetään asioita. Just, no niin. Joo. Ja kun siinä on se, että ei siellä kukaan pelaa silleen niin kuin pantakirjalla, että 44 pokipistä, se on meidän. Sekään kuin ei taattu, joku voi tehdä enemmän. Kyllä, just se näin. On hauskaa. Tosissaan, mutta ei vakavasti. Juuri näin. No hyvä tietää, niin sitten voi itsekin ehkä ilmoittautua, kun
olen hyvinkin alkutaipaleella tässä golfissa. Itse asiassa ensimmäiset kilpailut maanantaina ja 7 vuotta sitten pelasin 9 väylän radan niin tuossa, niin tuota, siltä pohjalta lähdetään nyt kilpailuihin. Että. Kyllä. Siellä on paljon hyviä lyöntejä jäljellä. Niin on, niin on. Niin ja sitten kisamaksuhan kuuluu vähän muutama pallokin siitä. Niin se on siihen, kuuluu ainakin kolme väylää pääsee eteen. Niin kolme päätä. Eli noin 50 palloa. Miten onko sä suosinut joka vuosi? No viime vuonnahan nyt oli ihan klassikko keli siitä oli vai? Yhtenä vuotena on satanut, oltiin silloin siinä Tourulassa pihassa, muistatko, niin silloin kuuro tuli ja satoi 15 minuuttia, mutta joka kerta se on ollut aivan täydeltä taivalta aurinko. On varattu tennishallit, on kaikki valmiina, jos sataa vettä, kertaakaan ei ole tarvinnut mennä. Kyllä. Ja sitten se keli on mikä on. No. Ei sillä ole, ei sillä niin voi. Niin se on, että totta kai sitä ennakkomaalalta, että ospa nyt hyvä ja ospa 25 lämmintä, mutta kyllä me toivotaan siihen. Joo, ja Intersport Oulusta löytyy säänpitäviä varmaan ulkoiluvaatteita, jos tarve vaan. Varmasti löytyy, jos tarvii. Mutta kun käymään, niin katsotaan päälle kuteet. Kyllä, juuri näin. Miten se nyt tätä päin menee? Eli jos nyt kun ilmoittautuu sitä netin käyttäjä, eli samaraslan.fi, sieltä pystyy ihan helposti, siellä oli selkeät ohjeet, miten ilmoittaudutaan, niin miten tämä homma sitten siitä lähtee etenemään, kun kisat rupeaa lähentymään? Niin, no esimerkiksi sä tuut Vaajakoskelta tuohon keskustaan ja hyppäät linja-autoon ja tuut pelaa golfia, siitä on kuljetus sinne, yritetään järjestää. Sitten, aamulla on siellä, että aikataulut tuolta löytyy, että miten mennään, että mihin olet menossa, niin siellä on kaikki ja sieltä löytyy sitten aina semmoinen infotilaisuus aamusta, että mistä kerrotaan, että miten päivä etenee. Että. Joo. Tennis ja paneeli on kaaviot, pelaajamäärät arvotaan lohkoihin, siellä on kaaviot, golfissa on sitten tulee se lähtöaika. Kaikille yhteislähtökello on 9:00, 8:00 pitää olla laukassa paikalla, kun avopalat ynnä muut siinä. Ja sitten tiipoksi vaan, ehkä se lähtöväylä, mikä on nimetään sen mukaan mennä. Se on hyvin ja simppeli. Ja sitten kuka oikeasti haluaa tulla VP-mainitsemalla linja-autolla, niin se linjatokyyti on laukaaseen, kun se on kauemmanen suorituspaikka tässä tapahtumassa ja paluukyyti takaisin. Ja se tulee vielä silleen, että kerkee käydä huuhtasemassa muutenkin kädet kotona, niin 6:00 sitten alkaa veturitallella itse illan. Kaalatapahtuma sitten. Miten tämä kaalatapahtuma sitten etenee? Siellähän varmaan se huutokauppa on osana. Joo. Miten tästä menee? No, menee sitten 6:00. Tarkoitus ottaa, ja meillä on tämmöinen perinteinen, niin kuin tämmöisessä tapahtumissa on tämmöinen, niin kuin, mikä tämä on nimeltään, tämmöinen Volkin tausta, ja otetaan valokuvat saapuneista pelipareista, ja ne tehdään tuonne sivustolle, ja niitä saa sitten itsellekin sieltä, ja heti alkaa ruokailut siinä heti 6:30-7:00 välillä, ja se vetään siinä lävite sitten, ja nyt tuossa just sovittiin tuossa hallituksen palaverissa, että huutokauppa yritetään heti ruokailun jälkeen, ettei venytetä pitempään sitä, että saadaan se niinku pysymään niinku paketissa. Sitten se illan homma tulee sitten sen mukaan, että siellä on se salaisuutta kertoo, eihän se ole, poju tulee esiintyä sinne, ja sitten on diskijukka siellä, ja musiikkia soitetaan laajasta laitaan, ja saa laittaa tanssikenkään vipautukseen siellä, ja hyvää seuraa, ja sitä yhdessäoloa. Kyllä. Hyvä asian puolesta. Milloin tulee valomerkki? No, hälyt menee päälle 1:30, mutta kai vähän aikaisemmin pitäisi poistua. Taitaa olla anniskeluvissa ja muissa, taitaa olla joku 12 niin. Vai puoli yksikössä. Niin justi. Joo. No hyvin siinä. Inhimillinen ja ottaa huomioon, kun ollaan noin keskustassa, niin pitää ottaa se, että ulkona ei saa niin kuin metelöjä enää. Joo, kyllä. Se on ja siitä kerkiä sitten vielä noihin tanssiravintoloihin. Jyväskylän tanssiravintoloihin, vielä on puhtia jäljellä. Hyvän pitkän urheilupäivän ja illanvieton jälkeen. Ihan mielenkiintoinen setup tulossa tuossa noin. Mikä on semmoinen se osallistujamäärä, mikä teillä, sä sanoit parisataa ollut iltajuhlassa, mutta onko se, niin se parisataa myös niin se pelaajamäärissä ollut aina se? No, arvio on, että golfissa on noin 100 pelaajaa, eli 50 paria. Joo. Se on arvio, 60 on maksimi joku vuosi otettu. Sitten vaan tahtoo tulla se kello 18 ikkuna vastaan ja pelipäivä venyy. Golfissa on ollut 340. Tenniksessä on ollut se varmaan 30 pari ja sen saa sillä läpi. Ne on aina myöhässä. Niin, niin siellä on varmaan sen verran voisi olla maksimissa. Ja sitten nyt paneelista en tiedä yhtään. JP pyörittää sitä, sanoiko se 30. Niin 30 paria oli 30 tavoite, paria. Että se saataisiin niin. Sinne, että siitä kun kerrot sitten melkein 2:00 kaikki, niin se 250 melkein sitten on jo, että
se tulee meillä joku rajanakin vastaan siihen tilaan sitten. Että. Joo. Joo. Ja sitten se ei pysy enää meillä millään tavalla hanskassa ainakaan tässä vaiheessa, niin. Että se rupeaa olemaan 300 päälle. Sitten täytyy ruveta enemmän tekemään rahaa, että saadaan ulkopuolista apua jostain. Niinpä. Tai sitten jos joku haluaa auttaa, niin tervetuloa. Niin varmaan, jos on semmoinen toimiala, millä kokee voivansa auttaa myöskin niin kuin työllä, niin varmaan kyllä. Voi ilmoittautua mukaan. Kyllä, kyllä, ilman muuta, että käsiä tarvitaan ja kaikkea muuta ja uusia ideoita. Että sen takia että tässä vähän niin kuin aina tämä hallitus uusiutuu ja muuta, kun tiedät, loppuu se ja sitten sieltä tulee justiin, niin kuin puhuttiin tuossa Lindqvistin Mikaa tai muuta, tiedät, niin 15 minuutissa tulee 50 eri ideaa, tiedät, ja sitten rupeat miettimään, että missä me ollaan menossa, että, ja hyviä ideoita vielä, että miten nämä vaan pystyisi toteuttamaan niin kuin hyvissä raameissa ja silleen, että se on tuottavaa yhdistykselle, että pystytään jakamaan sitä rahaa sitten tai juu, eteenpäin. Paljon sitä olette niin kuin sulle kerännyt rahaa tuossa? No, mä katsoin, että teillä joku luku tuolla sivuillakin oli tuossa, mutta en kyllä enää muista, mikä se oli ihan tarkalleen tuossa. No Hämäläisen Markku, entinen puheenjohtaja, niin sen kanssa tässä oltiin jutuissa, niin kyllä me varmaan semmoinen pyöritetty on 350 000-400 000, mistä me on jaettu semmoinen yhteensä koko aikana. Niin, koko aikana ne niin kuin mennyt läpi, että sitä kulut ja kaikki pois, ja sitä aina pitää jättää vähän, niin mä veikkailtiin tai puhuttiin, ja Hämis muisteli, että semmoinen 80 000-90 000 siitä on jaettu niin kuin näiden vuosien aikana, avustuksia näiden vuosien aikana. Ja plus sitten ne niin sanotut ei-rahalliset avustukset, eli verkoston kautta tulee jutut ja muut vastaavat. Niin kuin nämä liputkin, niin kyllä. Voin tuossa kertoa, että se on melkein 2 000, kun se on kuitenkin ne 4 lippua lähtenyt sinne jollekin. 3 200. Okei. Niin. Ja sitten se, että mä soitin kuitenkin Nurmisen Matille jääkin, kun mä tunnen hänet lapsuudesta. Hänen veljensä kanssa oli samalla luokalla Kallen kanssa, niin soitin hänelle. Niin hän sanoi, että hän järjestää ihan mihin muuhun vaan, mutta ei ruotsipeli. Se on myyty loppu. Joo, se varmasti oli haastavin näistä peleistä. Kyllä. No ehkä finaali oli toinen sitten. Ja sitten sekin, että kun kumminkin siellä se V4U-yhdistyksellä oli rahat sitä varten. Juuri. Mutta ei saanut lippua. Juuri näin. Kyllä. Numero 5 Jutila tuli pelin mukaan ja hienosti Jutille kiitos siitä, että auttoi sinä. Rillaamiselta kerkisi siihen. Kyllä. Eikö toi ihan tekoon? Toi on ihan mahtava homma. Okei, siis tää on mielenkiintoinen tämä konsepti kokonaisuudessaan, mikä teillä niinku on tuossa. Ja tosissaan kuun vaihteessa, nythän me ollaan ensimmäistä päivää, toista päivää elätään heinäkuuta, kesäkuuta, mutta vajaa kuukausi enää, niin sitten kajahtaa tuossa torstai-perjantai. Mennään silloin tämän kuun lopussa ja ensimmäinen päivä 7. Idea on aivan mahtava sille, että kun kerätään sitä rahaa siihen hyvän tekeväisyyteen ja otetaan tuommoinen, ja sitten kun se on... Niin kun se on sillä tavalla, että tehdään sillä tavalla tyylikkäästi ja isosti, että siellä on kaikki niin kuin hommat ja muuta, niin mä en näe kyllä mitään syytä, minkä takia tämmöiseen tapahtumaan ei tulisi niin kuin itsekin pelaamaan vaikka jokin kanssa siihen harrastelijasarjaan sitä paneelia justiinsa. No näinpä. Ja tässä varmaan voi suurella kunnialla julkaista tämän, että me tullaan sieltä Hockey Corner podcastin kanssa iltajuhlasta siinä alkuvaiheessa tekemään jonkunlainen live-striimi tai vastaava, että ilmoitellaan vähän siitä vielä lähempänä, että niin, miten katsotaan. Suunnitelmat tarkentuvat. Joo, ja kyllä yhden muutaman tipsin voisi huutokauppaa laittaa, että siellä on muun muassa meidän kylän suurin kesätapahtuma, rallitapahtuma, Teiskonen Vippi lahjoittaa vippipaketin huutokauppaa, joo. Ja se huutokaupassa huudetaan sitten X euro hintaa, että siellä on erittäin hyvinkin niin kuin juttuja, ja sitten siinäkin tulee se hyväntekijöistarkoitus, että se hintahan on sitten meistä määräämätön. Kyllä. Ja sitten taitaako olla meidän Sveitsin miehen, oliko maila vai hanskat tuossa, olympiakulta palattu. Jotakin tulee. Tämmöisiä pieniä tiisereitä voidaan heittää, että mitä on tämmöisiä tuoreempia tiisissä. Ja monta muuta asiaa. Kyllä. Mutta ei totta kai liikaa, että sitten se tavallaan kuluukin se huutokauppa, vaan tehdään ne fiksusti ja katsotaan, miten siinä sitten meiltä tapahtuu. Ja sitten siellä on hyvää ruoka. Figaro tekee ruuat sinne ja muuta, ja nämä kuluu kaikki siihen pakettiin, mikä on tarjolla siellä. Tämä kuulostaa erittäin hyvältä. Mulla ei muuta kysyttävää. Tämä oli oikein mahtava homma, kun pääsit tänne paikan päälle kertomaan tästä. Ja uskotaan ja tietää varmasti jo, että kyllä sinne juntataan sarjat täyteen. Ja katsellaan sitten kuun lopussa, että miltä näyttää. Joo, ja kiitoksia teille, että oltiin silloin alussa yhteyksissä kuukausi pari sitten. Ja halusitte tähän hommaa vähän niin kuin mukaan. Joo. Niin se on iso asia meidän yhdistykselle. Että kyllä. Teistä on meille varmasti paljon apua tästä. Kyllä, autetaan tällä tavalla markkinoinnissa ja muussa tämmöisessä sosiaalisen median pyörityksessä, mutta sitten myöskin meillähän on
tämä alkuperäinen idea se, että mekin kerätään rahaa sitten vähävaraisten lasten ja nuorten liikuntaharrastuksiin. Tosin tämä kevät ja talvi meni aika hulinassa, kun tämä lähti tämä iso pyörä pyörimään. Tässä ei ole paljon ehtinyt sponsoreita keräilemään, mutta meillä on ensi kaudelle jo aika vahvat visiot siitä, että ruvetaan brändäämään tätä Hockey Corner-podcastia. Tulee vähän pelipaitaa ja tulee studioa ja taustaseinää, mihin saa yhteistyökumppanit sitten logoja. Ja jos joku tässä kuuntelee, niin yhteystiedot löytyy Facebookista, Instagramista ja YouTuben kauttakin pystyy katselemaan, niin saataisiin sitten myöskin sitä pottia kerrytettyä ensi kauden aikana niin teidän käytettäväksi. Kiitoksia vaan siitä. Kyllä. Koitetaan löytää hyviä kohteita. No juu. Kyllä tuolla paljon on semmoisia, ketkä tarvii apua, että on taas hakemuksia tullut meidänkin sivuille aika useita. Juu, kyllä. Harrastuskulut on tuppaavan nousemaan tällä hetkellä. Ja sitten kun elämäntilanteet on perheissä ja kaikissa, niin sille ei joskus puhunut, että se on vähän kornia sitten nuorta vetää niin kuin ovi kiikku, hei nyt ei vaan ole tähän, niin jos pystyy jonkin auttamaan, niin se auttaa monesti taas eteenpäin sitä nuorta ja perhettä. Että juuri näin. Se on niin kuin se juttu, koska nämä on pikkuasioita meille, mutta sitten se voi olla vaatettava asia sitten siellä kohteessa. Se on hyvin suurella todennäköisyydellä käänteen tekevä apu sitten tälle nuorelle, joka sitten pääsee jatkamaan harrastusta. Ja niin kuin alussa mainitsit, että on ihan tuonne liigatasolle noussut sieltä tämmöisiä aiemmin avustettuja henkilöitä, niin onhan ne mahtavia tarinoita. On, ja sitten se, että jos me saadaan ne vaan pysymään, oli laji kuin laji, niin se urheilun parissa, että ainakaan henkilökohtaisesti, niin kuin sinäkin tiedät, Heikki, sinä, niin ei niin kuin miten kerrot sen pienelle ihmiselle, että meillä ei ole varaa harrasta. Juuri näin. Niin. Tällä tässä, hetkellä. Tässä voisi tähän loppuun vähän musta ideakin heittää yrityksille, että itse näen, tässä olen itse pelannut joskus nuorempana rautalankaliikaa, eli pakkasessa 25 ja päätyverkko on verkko eikä mitään pleksiä, niin ettei se nuorella se toppu siihen, jos ei mahu noihin edariporukoihin täysin, niin niillä, tällä hetkellä mä näen tässä semmoisen aukon, että niitä loppuu joukkoja ja loppuu vetäjät. Kyllä. Meillä on semmoinen idea on tuolla ollut meidän yhdistyksessä, että jos me saataisiin tähän mukaan kumppaneita ja hyvän tekeväisyyden niin liittymään tähän tukemaan, niin me voitaisiin vähän olla tästä paikallisten seurojen kanssa mukana, että starttaamassa tämmöistä harrastesarjaa, noille, ketkä vähän putoo väliin. Joo. Niin tämä seura on sitten jo vähän antanut vihreitä, vaan voisi hommata sinne valmentajia ja ne hommaa jäävuorot. Kyllä. Ja niille pyörisi vaikka sitten viikonloppuisin yksi peli, että olisi muutenkin kuin tuo ostarilla pyöriminen tai tuolla joku muu asia vie heitä sitten. Mutta se tarvii vähän rahaa, koska ei niille voi kuukausimaksua osoittaa taas sitten, ehkä joku harrastemaksu kauesta voi olla 50 tai 100, niin sen varmaan ymmärtää kaikki, kun ei kiekko ainakaan ole ilmanen. Mutta tämä on meillä semmoinen yksi semmoinen haave, mutta se vaatii sitten vähän jo enemmän rahaa siihen touhuun, että tämmöinen niin kuin idea terveiset olisi yritykselle vielä, että tässä on tämmöinenkin suunnittele ja ehdottomasti. Se tukee jo sitten, jos rahaa niin kuin sarja käyntiin, se vaatii 4 joukkoa, että se on jo kohta sitten 100 poikaa tai tyttöä. Juuri näin. Niin, sillä autetaan sitten jo iso ryhmää. Ja kyllä. Tähän on yksi seura niin kuin nostanut käteensä, että pystyt hevykyllä sen sitten pyörittää, kun vaan saadaan se ns. Pesämunan asiaan. Just. Kyllä. Se on mahtavaa, että on sitten seuratasoltakin löytynyt. Kyllä. Kyllä. On nähty tämän. Nämä on niin kuin tämmöisiä aiheita ja tulevaisuuden asioita, mutta tämänkin takia tässä ollaan ja halutaan niin kuin tähän herättää tässä ja teidän kautta tämä asia, niin saadaan niin kuin on the air vielä enemmän. Että talkoilla me kaikki tässä ollaan, niin jokaisella on se päivätyö ja virkatyö, niin kaikki apu on niin kuin verkostoitu kautta niin tosi tärkeä. Kyllä. Kyllä. Tuohon on mahtava lopettaa. Toi on hieno idea, hieno sellainen visio siinä, että kun aika paljon sitä engiä kuitenkin sitten lopettaa kuukausimaksujen takia, lopettaa sen takia, kun ei mahu välttämättä siihen SM-sarjan joukkueeseen tai muualle, niin olisi sitten kuitenkin just sitä tekemistä silloin, että se ei mene siihen. Mutta ei ja sitten se, että kyllähän se kuitenkin tolleen, kun ajattelee, mitä mä itsekin olen pienestä pojasta pelannut ja muuta, kenestä ei ole tullut sitten ihan loppuun asti pelaajia ja muuta, niin kyllä niiden kanssa vielä ollaan tuttuja ja sitten ne tekee bisnestä keskenään sieltä samaa joukkueen sisällä olevia jätkiä, että niin kuin Arva ja Mikakin se nyt meni tappiin asti, mutta se on Etola yhtiöiden toimitusjohtaja tällä hetkellä ja muuta, että sitten se tekee näiden toisten kanssa niin kuin
kauppaa ynnä muuta, niin onhan ne niinku semmoisia, kun saadaan pidettyä joukkueena ja opitaan toimimaan niinku ryhmässä ja kaikkea, niin se on niinku loppuelämässä järkyttävän hieno apu. Niin on, ja sitten paljon tapaa just sitä jengiä, niin mulla on sama tuon Niivoren Lassen kanssa tullut, mä oon laskettelun opettajana Laiksissa, niin Lassen kanssa kuitenkin 10 vuotta samassa hengissä pelattiin aikoinaan kiekkoa. Mutta just tämmöisiä näin. Kyllä. Oma, tähän lopussa voisi kareta, että itse Ari koen se, että itse on yrittäjäperheeseen syntynyt, ja että pistetään hyvää kiertää. Kyllä, just näin. Samaa mieltä. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia, tämä oli erittäin hieno juttu.